Elämme maailmassa, joka on täynnä merkkejä ja symboleita. Jos kysyisin sinulta, tunnistatko nämä tunnukset, todennäköisesti vastaisit kyllä. Mutta entä jos kysyisin, mitä ne tarkoittavat? Se on ensiavun merkki. Se kertoo, että tuota saa apua. Toivoa, se tarkoittaa toivoa. Nämä tunnukset tai symbolit voivat tarkoittaa monia asioita monille ihmisille, joten anna kun selitän, mitä ne tarkoittavat kaikille meille, yhdellä sanalla, suojelua. Punainen risti, punainen puolikuu ja punainen kristalli symboloivat suojelua, jonka kansainvälinen laki antaa haavoittuneille, sairaille ja heistä huolehtiville aseellisissa konfliktissa. Ne kertovat taistelijoille, että he eivät saa hyökätä ketään niitä kantavaa vastaan. Olen sotilaslääkäri. En ota osaa taisteluun. Kannan punaista puolikuuta, jotta ihmiset näkisivät, että olen täällä auttamassa haavoittuneita, voidakseni tehdä työni. Nämä tunnukset voivat myös ilmaista yhteyttä punaisen ristin tai punaisen puolikuun kansainväliseen liikkeeseen. Punaisen ristin vapaaehtoisena autan ihmisiä hätätilanteissa, kuten maanjäristyksissä tai sodan aikana. Kun ihmiset näkevät tunnuksen, he tietävät, että olemme avustustyöntekijöitä ja autamme kaikkia apua tarvitsevia ihmisiä. Nämä tunnukset eivät ole uskonnollisia symboleja. Ne palvelevat ihmiskuntaa ja on tärkeää, että kaikki ymmärtävät niiden merkityksen. Sillä kuten sanoimme, tunnukset ovat suojelun symboleja, merkkejä siitä, että apua on saatavilla. Ne symboloivat toivoa. Varmistetaan, että niitä kunnioitetaan.